Kesällä 1944 Suomen kohtalo ratkesi kahdella rintamalla, Tali-Ihantalaassa ja idempänä Vuoksen varrella Vuosalmella. Kun kannaksen pääsuunta pysähtyi odottamattoman sitkeään suomalaisten vastarintaan, Neuvostoliitto yritti avata toisen portin kohdan, josta se voisi kiertää koko suomalaisen puolustuslinjan selustaan. Siksi Govorov siirsi tuoreita armeijakuntia Laatokan Karjalasta juuri Vuosalmelle. Vuoksi kapeni täällä vain 200 metrin levyiseksi, ja Puna-armeija uskoi murtavansa puolustuksen nopeasti massiivisella ylityksellä. Ylitys olisi avannut tien kohti sisämaan ratoja ja teitä, ja jos suomalaiset olisivat horjahtaneet, olisi koko kannaksen puolustus löystynyt muutamassa tunnissa, kuin vettynyt köysi käsissä. Suomalaisten tilanne oli heikko. Äyräpään raskaiden taistelujen jälkeen Vuosalmen lohkolla oli vain muutama kulunut rykmentti, joiden harva miehitys piti koko Vuoksen pohjoisrantaa. Monet asemista olivat kiireessä kyhättyjä hiekka- ja sorakumpuja, joiden takana miehet odottivat hyökkäystä tietäen, että ensimmäinen tulimyrsky koettelisi heitä armottomasti. Vastassa oli nopeasti koottu iskujoukko, yli 100 000 miestä ja tykistöä, joka pyrki ylittämään Vuoksen samoista kohdista kuin talvisodassa. Silti juuri täällä syntyi kriittinen pultti, joka piti koko kannaksen puolustuslinjan kasassa. Suomalainen tykistö, täsmälliset vastahyökkäykset ja reservien oikea-aikainen siirto sitoivat useita neuvostodivisioonia, jotka eivät koskaan päässeet osallistumaan Tali-Ihantalan pääiskuun. Ilman tätä pulttia Puna-armeija olisi voinut iskeä selustaan ja lopputulos olisi ollut kohtalokas. Juuri Vuosalmella ratkaistiin, saako Suomi vielä yhden mahdollisuuden pysäyttää vyöryn. Heinäkuun alussa 1944 jatkosodan rintamalta löytyi yksi paikka, jossa koko Vuoksen puolustuslinjan kohtalo roikkui kirjaimellisesti yhden harjun varassa.